siihenkin kuolee. Että sen voi sanoa tuolle, istu paskan ja älyn kääntyy älyn puoleen. Eri sukupuolten huonepako peli, auttava tissit vaan vittu kun esitteli. Ja miettikää nyt nykypäivän kersoja, vanhemmat rakentaa internet-personan. Tarinallasi on ihan väärä kertoja, et itse määrittele omi turvallisuusehtoja. Eikä opastusta elämässä tarvi, kun vanhempana löytä väärät rollimallit. Ei pistetä aikaa pankkiin, viisari juoksee sinä et kasvata malliin. Miksi ees tykkää? Heki otsikon harhaa, viisapa ryhmää. Polleta naas, syö myyrä ja paskona puheella paskaa myydään. Miksi ees tykkää? Heki otsikon harhaa, viisapa ryhmää. Polleta naas, syö myyrä ja paskona puheella paskaa myydään. Viime vuosi, mitä ja kätte, tikari selkään, korvassa se on radio loopi. Lomalla duunista yrittäjän puoti, seteli sierraan, niin kuoli kun kääntä puoli. Kuuntele tarkasti mut suorata se, maksa sute nöörille. Pyydät anteeksi, kun tarvitsee oikein tarkeen hoitaa. Netin pääsee karkuun tosiasioita. Mä kätän